Onhan se ihan huikeeta, että meillä on 100-vuotias perheyritys, joka on ollut samalla alalla kaikki nämä vuodet. Metroauto on mulle paljon enemmän kuin vaan autotalo tai autot. Metroauto on hyvin resilientti perheenjäsen. Sä et koskaan oikeastaan tiedä, mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Siinä oli monen vuoden aika, koko sota-aika, kun käsittääkseni kaikki autot annettiin valtiolle käyttöön. 50-luvulla autoja ei saatu mistään, ei Fordia, ehdottomasti ei amerikkalaisia autoja. Sitä kutsutaan metroautossa Mosse-ajaksi. Miten voi olla, että just silloin 2007-2008 siinä samassa, kun isä kuoli, alkoi jo sitten finanssikriisi. Autotaloja pitää sulkea ja miljoona tappioita. Et miten korvataan, miten saadaan ihmisiä työllistettyä, mitä me ruvetaan myymään. Ja nämä oli kauheat vuosia. Mikaelin tämmöinen lempilause oli, että Altemöilit, kaikki on mahdollista. Tämä voidaan saada käännettyä. Me nähdään jo se tulevaisuuden kasvu jotenkin meidän edessä. Metroautohan on autotalo, johon ihminen luottaa, että ei tule edes mieleen mennä minnekään muualle. Se kertoo siitä, että on ollut sitoutuneita omistajia ja sitoutunutta henkilökuntaa myös. Ehdottomasti se tulee mieleen, että rajuissakin muutoksissa piilee yllättäviä mahdollisuuksia.